Mulle tänne soitti aamulähden toimittaja niin silloin hyökkäyspäivän aamuna yhdeksän aikaa ja, ja sitten kysyi, että no nyt se hyökkäys tuli, että miltä tämä Ukrainan sotatilanne sitten näyttää ja siinä yli puoli tuntia keskusteltiin. ja Hän lopuksi kysyi sitten siinä, että, että, että mitä olet sitten mieltä Suomen NATO-jäsenyydestä ja sitten minä sanoin, ajattelin, että no kun on tämmöinen tilanne ja tämmöinen aamu, niin onhan se velvollisuus kertoa se, että mitä siitä asiasta todella ajattelee. Ja, ja sitten sanoa, että minun mielestäni Suomen pitäisi olla NATOssa. No sitten hän tietysti niin, leikkasi haastattelusta kaiken muun pois ja keskittyi siihen, että edellinen puolustusvoiman komentaja on sitä mieltä, että Suomen pitäisi olla NATOssa. Ja siitä sitten revittiin otsikoita viikkoa myöhemmin. Jos olisin sen sanonut, niin se ei olisi ollut enää mikään uutinen, koska sen saman viikon lopulla jo niin, niin Suomessa niin kannat, NATO-kannattajien ja vastustajien nämä numerot olivat vaihtaneet paikkaa. Ja Suomi kääntyi kannattamaan NATOa alle viikossa.